Niin ja morjesta kaikille, ja tänne tuo video pari, että tässä videossa mä tuun tekemään 130 Rated Food Draft haasteita. Mulla on yhteensä 5 yritystä, ja tänään yritän tosiaan saada 130 Rated Food Drafti. Ja kiitoksia kommentoille, joka ehdottaa tätä videoideaa. Jos haluatte itse saada tämän kommentin tähän otsikkoon, niin heittäkää videoideoita, ja jos mä käytän sen videoidean, niin silloin pääsette videoon. Mut joo, kiitoksia paljon, ja tosiaan tänään me tehdään yhteensä 5 Food Draft yritystä, ja yritän saada mahdollisimman korkea Rated, mutta 130 olisi tavoite. Joten lähdetään liikkeelle. Kommentoikaa, että haluatte lisää tämmösiä. Ehdottomasti. Mutta lähdetään tekemään ensimmäistä. Mikä food drafti, eiku siis mikä formaatio tulee. Ja otetaan tästä... otetaan 4-2-2-2. Mä veikkaan, että se on hyvä. Aluksi... pitäisikö venoa parempaa Ronaldinhoa? Vai ottaa tää? Otetaan 9-3 Ronaldinhoa. Ehkä pitäis venoa kuitenkin, mutta otettiin kuitenkin. STX tulee... Okei, otetaan Forlan. 9-6 rating. Seuraavaa, 95, okei. Ei kyllä, pitää saada kyllä korkeampaa reittingiä. Okei, me saatiin nyt 95, Ronaldinho, hetkone, mitä? Mulla on kaksi, hetkone. Okei, no meillä on näkään kaksi Ronaldinhoa meidän tiimissä. No sehän on kiva juttu. Se, että mä apelin pelle. Noni, no siis, okei, voi hävetä tosi paljon. Mulla on kaksi Ronaldinhoa tällä hetkellä tiimissä. Okei, 91 reitting, Bentaleb, otetaan se. Oikea CDM. Ne pitää kumposempaa showten. Joo. LBXi. Saako tää hyvä kemisti? Joo, itse asiassa saako hyvän kemisti. Otetaan se. Seuraavaa vasenta topperia. Mapi Leon. Se tehdään aika nopeasti, kun meillä on 5 yritystä, niin ei käytä näihin niinku yhteen draftiin hirveästi aikaa. Teateitsessä voi mennä, vaikka katsotaan, 130 reittiä, jos kiinnostaa, niin sehän on 197 rated score, ei kun 100 niin kuin yhdessä pärjätä skuori pitää saada. Joka on aika hankalaa oikeesti, mutta katsotaan. Maali vaikka Oblak, no niin. Tällä hetkellä 94 rated. Pari ratingia vielä ylöspäin. Tämä kyllä näyttää vähän huonolta. Ensimmäinen yritys. Sieltä tulee Groif. Okei, on vähän korkeampaa reittikäs, 99. Herrera. 97 Rafinha. No niin, no niin. Nyt te jotain. Jotain hyvää vielä. Okei, McManon. Ei mikään erikoinen. Nyt jotain. 8, okei. Nyt on oikeasti tehty tosi hyvällä speedrunilla tää ensimmäinen. Koska tää ei ole näyttänyt alkuun, sai näytä aika hyvältä, niin ehkä hyvä, ettei käytä ihan liikaa aikaa. Tähän ensimmäiseen Palmer 98. Se menee tonne. No ei se kyllä mene niinku, no tohon se menee. Yhden reittiin kyllä isompi. Joo, ja sitten... Ei mitään se kummosempaa, Gosensi. Sitten toppari ja vielä toinen. Joo, ei tää kyllä... Ei tällä saada 95 reittingiä, saadaanko edes sitä? Katsotaan. 94 reittingi, joo, se tuli selkeä. Mut saadaanko 95? Eikä mä saa tuoda sitä äärestää niinku tota kemistriäkään oikein. No joo, aika huono eka yritys, mutta ehkä se toinen on parempi. Mä menen tekemään tästä toista draftia. No niin, nyt lähdetään tosiaan tekemään toista. Toivottavasti tämä on vähän parempi. Ja sori, kun ääni kuulostaa vähän odotun tuossa neljällä tukossa, niin tämä on vähän vaikeaa puhua, mutta toivottavasti ei liikaa haittaa. Otan tästä vaikka 4321. Se näyttää hyvältä formaatiolta. Heti huono aloitus, herranjestas. No, ei vielä kaadeta kaikkia toivoa alas. Sano sen, että Juha Cruyffi. 95, okei, no niin. Kantona 97, kiitos, kiitos. Nyt kato vähän paranee. Olkaa tosta vaikka toi Osorio. En tiedä kyllä miksi, mutta otettiin se nyt kuitenkin. Okei, Bruno Guimarães, 96. Otetaan vaan sekin sieltä. No niin. 96 Eriksen. Jeskeet tähän hyvä. 96 reittingi ja kaksi kappaletta ja 194 reitted, joten näyttää tällä hetkellä ihan hyvältä. Roberto Carlos, otan vastaan. Otanko heidän ehkä otakkaan Sanchez, koska se kuitenkin se ysi, mikä 97 reitted on aika vaikea saada, niin pitää katsoa. Oi saakeli, nyt kyllä näyttää huono taas. Viditsi ja sitten vielä maali vaikka Yashin. 94 rated. Okei. No ehkä tää tästä vielä paranee. Mä nyt lasken, että jos se mulla meni yhteen draftiin, meni 3 minuuttia, niin 3 × 5, niin tässä videossa menee joku 15 minuuttia, jos menee se samalla vauhilla eteenpäin. Ärsyttää vähän tää limaisuus tuolla nenässä. Kuulostaa tämmöisen hyvin nenäiseltä tukkoselta, niin on vähän rasittavaa puhua, mutta ei se mitään. 96 pele menee tonne strikeriksi.
Olisiko tää 95 rated squadi? Oisko edes? Oisko edes? No tosta saadaan toi, saadaan pahden ratingia ylöspäin. Näin. 95 rating tällä hetkellä. Mutta se on vielä 2 ratingia vajaa, joten... Dennis Bergkamp menee tonne. Noin. Ja seuraavaa. 89. No se menee pois tuolta suoraan. 95 rating on vieläkin. Saadaan ehkä niinku 1 rating isompi, niin se on ihan jees. 95 rating on kuitenkin ihan ok. Ja Maldini sieltä sitten ei mitään erikoista, joo aivan täysin sukkautunut tuosta Osorio. Ja sitten vielä maalivahiksi, mikä tulee, ei siis saakeli, olipa loppua myötä aika huono, mutta saadaanko edes 95 ratingia? Okei, no se vietiin loppujen lopuksi, sekin pois. No hei, me saatiin nyt ottaa tässä vielä manageri, sillä pitää väliä olla, mutta kuitenkin, no taas 194, mutta me oltiin tosi lähellä 195. Se 97 saattaa olla aika vaikea, joten pitää katsoa. Mutta ihan ok, mä käyn tästä nopein luovuttamassa tän ja mennään sitten kolmanteen draftiin. No niin, nyt sitten kolmas yritys, toivottavasti näin saatais vaikka 95 rated, oisko edes. Nyt on ehkä niinku minimisaavutavoite. Otetaan 4321, ei ku mikä tarika. No joo, heti huono aloitus, nimittäin Lassiter, joka, no se menee tuonne LBX jostain syystä. ST, okei, nyt ihan oikeesti, ei nyt anna tämmöstä, parannan nopeasti. 95 Ronaldinho, ihan ok, mutta ei millään tavalla hyvä, silleen niinku erikoinen. Okei, nyt kyllä näyttää todella huonolta. Mä nyt niinku speedrunan tän, koska tää ei tällä hetkellä näytä ollenkaan siltä, että tässä syttyy mitään. Joten ehkä hyväkin speedrunata tää alta pois. Tää. Mä oon kuitenkin näyttänyt jokaisen myös näistä huonoista yrityksistä, mutta katsotaan. No sieltä tulee Sane 96. Joo, hyvä, että... Ja Cruyffi. No se menee tuonne strikeriksi. Mutta tää on niinku vielä huonompi kuin ne kaksi aikaisempaa. Mä ajattelin, nyt niinku muuttuu se siihen vähän parempi, mutta ei. Benzema. Sieltä. No oikeesti. Mikä tää juttu on? Mä saatan taas 2 Ronaldinhoa. No, se menee. Mulla on kaksi. Siellä on 2 Ronaldinhoa. 98 ja 95 Ronaldinhot. Noniin, no siellä rivissä sitten. Tää hemmettiä. Outoa. No joo, 92 rated squadi. Tällä hetkellä näyttää todella huonolta. Okei, 97 Sokrates. Vähän nostattaa, mutta eihän tää nyt silti ole mikään niinku maailmaa mullistava. No joo, okei, Van Dijk. Mutta nää antaa vähän liian myöhään näitä hyviä pelaajia. Vois pitää antaa koko ajan. Tää tripperi, niin saadaan vähän korkeampi. Ei me saa kemistäjäkään, kun me toi vasten laitettu, vaan ihan random. Random pelaaja, joka ei saa skemiä yhtään, vaikka saisikin jotain, niin ei saa nyt yhtään mitään. No, tää oli vielä huonompi yritys, 93. Hyvä, että speedrunattiin tämä. Mennään nyt toiseksi viimeiseen draftiin. Nähdään kohta siellä. Noniin, seuraavaa yritystä. Totesi tää on vähän parempi kuin se äskenen sen verran, niin kuin se on se huono. Joten katsotaan nyt, että se taas vähän parempi. Katsotaan taas 4-2-2-2, ja okei, voisi ehkä venoa parempaan peleen, mutta otin nyt 95, kiitti tästä. Huono strikkeri, otan tuolta suoraan reservi, et voi ottaa heti se pois. No otetaan itse asiassa, otetaan Xavi, koska se on niinku, puskasi löytyy parempi kortti. Okei, nyt niinku näyttää ihan hyvältä, paitsi tuo ST on vähän huono, mutta muuten ihan ok. Capri Veiga sieltä. Vasen CDM Otskan. Oikea CDM. Rodri. Joo. En mä tiedä, onks tääkään nyt niin hyvä, mutta jos otetaan tosta toi... Ei tää varmaan pysty pakkäämiä. Ei pysty pistää toi tohon, niin saadaan vähän isompi reitingi, mutta toi strikeri kyllä... No, vasen kämi ja strikeri, niin saatais edes niitten avulla sitten vähän parempi niin kuin reitting. Mä en tiedä, okei, no niin. 96 Mascherano, otetaan se sieltä. Jee, okei. No, otetaan vaikka tästä noi Ter Stegen, vaan joo, sama. Oikee toppari, Lusumi, koska se on rating. Ja Filip Laama, koska 92. Otetaan tosta toi oikee strikeri, please, joku parempi. Okei, no kiitti tästä. Ehkä reserveistä tulee se paremmin, olisiko? Okei, Cucurella. Se on, että se voi pelata ehkä topparia, mutta ei se ihan, niin, ei sillä mitään väliä. Pistetään tuonne. Innostaa yhdellä, mutta isompi rating, noin.
Seuraavaa. Joo, no toi saa, ei se saa parempaa kemistä, mutta iso reitti. Nyt anna joku hyvä strikkeri tonne oikealle, please. Anna joku hyvä strikkeri tonne oikealle, ton hemmetin, mikä tuo strikkerin nimi nyt onkaan. No niin. 97 Messi. No niin, no niin, Goatti tuli sieltä, mutta saadaanko vielä jotain hyvää? Okei, no totta, toi saa vähän hieman paremman reitingin. Okei, nyt Cammy, vasen Cammy pois. Vasen Cammy pois. Totta, okei, no tää 91. Nyt ei kyllä, ei saakeli, tää ei pysty pelaa Cammyä. Okotsa pystyis pelaa Cammyä, niin se olisi periaatteessa fiksumpi ottaa sen, mutta mä otan kuitenkin Lunchburgin tosta vaan noin. Ei kukaan oikeesti pysty pelaa Cammyä, Dybala pystyy, se menee sinne. Joo, se on vähän hieman parempi rating. Ja mikäs rating nyt? 94. Okei, no edes 95. No niin. Grimaldo. Saako se hyvän kemin? Taitaa muuten jopa saarakki. Plus yksi. Ketkä tarvii kemistriä? No Ter Stegenin tilalle joku parempi. No okei, älä anna sit mitään. Mä haluan vaan hyvän rating, joten... Okei, 98 Hernandez. Se ei mene tänne. Okei, me saatais nyt eka kertaa 95 rating, mutta 95 rating, me tarvitaan argentinalainen manageri La Ligasta, eiks niin? Onko se näin? Onko näin asian laita? Mä en tiedä riittääkö, mutta käydään katsoa. 0, 0, 0, 0 ja 0. Noni, no hei, otetaan tästä vaikka tää Allegri. Saadaan mees täydellistä kemisteriä edes, please. Oisko edes sitä? Katsotaan, jos me saatais. Ei me kyllä saada. No, vielä viimeinen yritys, eli seuraavassa nähdään sitten viimeisessä yrityksessä. No niin, ja nyt sitten viimeistä yritystä. Nyt ees 96 reittejä. Me ollaan saatu pari 94, 193 ja nyt 96. Eiks niin? Nyt please. 96 reittejä. Nyt tulee. Okei, okay. Mikä on paras formaatti? Nyt pidetään tää tarkkaan. Tää periaatteessa. Tai tää. Ehkä otetaan tää. Otetaan tää. Noni. No hei. Jos otetaan Ronaldinho, niin meillä silti on chance saada toinen Ronaldinho, joten ei haittaa. Ei vielä haittaa. Okei. Okay. Pitäisikö vielä 98 Zidaneen vai ottaa joku toinen? Ei, mä otan vaan 95 Zidaneen. Se on ehkä ihan järkevää. Okei, nyt näyttää huonolta, mutta vielä voi saada jotain hyvää. Nyt täältä äänikin. No niin, sieltä saatiin, ei goltti, mutta kuitenkin iso rating. Sori, kun mä yskin tässä. Ei ole kivaa, mutta meni jo. Okei, no niin, sitten. Nyt näyttää HK:lta. Okei, jes, come on, eka 99 rating varmaan tässä koko hemmetin videossa. Mutta 99 rating Pedri, kiitos tästä. 93 Verman, otan vastaan. LB:tä, no niin, kiitos. Bombastor. Nyt anna joku hyvä toppari. No, ei antanut, mutta tähän se antaa jonkun hyvän toppari. Niin, joo, Karaspu, jolla 94, ihan joo, kyllä. RPX, okei, bronze, vaikka se ei ole bronze, mut bronze. Ja, no joo, Areola vaikka siellä. Okei, sit otetaan ne reservit, ne on niinku ne merkittävät kortit. Nyt tulee Kobeli. Okei, Jan Kuto. Nyt STX oli Griezmannin tilalle joku parempi rating. No, tosta saadaan toisen se. Se plussaa muutamalla hassulla kemistrillä plus ratingillä, joten otan Roberto Caloris. Se on iso rating, joten otan se. Nyt please, anna tuohon vasemmaksi strikeriksi joku parempi, joku 99 rating Lewandowski. Pitäisikö ottaa Oblak? Vai tää, no ei voi pelaa missään, otan Oblak. Se saa saman kemistrin, mutta huomattavasti isompi rating 8. Nyt tuohon Griezmannin tilalle joku parempi. Noni. Johan Cruyff, ei ollut se 98 rating vai mikä se olikaan, mutta se menee kuitenkin tonne. Laitetaan toi tosta, ei kun itse asiassa on John Couto. Mikä rating? 95, noni. Mä tarvitaan nyt kaikkia hyviä pelkästään. Okei, okay, no Kostic, niin. Nyt tonne vasemmaksi toppariksi joku parempi. Se on niin kuin oikeasti se ainoa, mitä me tarvitaan tällä hetkellä. Tää ei pysty pelaamaan vasenta topparia. Nyt please, anna joku vasen toppari. Pitäisikö ottaa Pepe? Koska ihan vaan mä sanon, se toi pois tuolta. Saako se kemisterin? Se ehkä saa kemisterin, jos me laitetaan joku ikoni vielä jonnekin päin. Koska tää ei saa mitään kemisteriä missään.
Täällä olisi kyllä Jeremy Fringboy kanssa ratingin puolesta korkea. Mutta musta tuntuu, että mun on pakko pistää. Ei toi pysty. Mitä mä teen? Ei, kyllä mun on pakko tehdä tällä. Mä en tiedä, onko tää fiksua, ei varmaan, mutta me taas täydellinen chemistry nyt, ja laitetaan tää tänne 94 reittiin. Vaikka Fringpong olisiki, no okei, 95, nyt please. Kaksi vaihtoehtoa, laitetaan 99 pelkästään, ja näyttää nyt siltä, me ei saada sitä, pitäisikö muuttaa tää 129 vuotra haasteeksi, kun mä en sitä sen tiennyt, että kumpi on mahdollista saada, mutta se tippui vielä, ei kun no niin, okei. Okei, me saatiin 128, onks toi? Joo, 128 taitaa olla. En nyt tiedä, että onks toi nyt... Onks mä tyytyväinen toho? En mä kyllä oo. Vähän nihkee, mutta joo, 128. Kahdella jäi puuttumaan siitä 130. Kommentoikaa alas, että ootteko te saanut ton niinku oikeesti 139 reittiskuadia. Kommentoikaa alas, jos ootte. Ja kuitenkin, kuten sanoinkin, niin jos ootte... videoideoita kommentoida, niin kommentoikaa. Jos mä käytän sitä videoideaa, niin mä sitten laitan teidän kommentin siihen videoon. Mut joo, jos tykkäsit tästä videosta, niin pistäkää tykkää, sitten jatkaa ja kommentoikaa, ja nähdään ensi videon parissa. Ja se on sitten morjentes.